Näin. On ne hienoja kaloja. Mitään muuta kuin suvun jatko hommiin takaisin. Oi väännetään. Kalle, täs puhutti! Merkkele! Kari. Siinä on taas yksi nalle. Tulee häiritteen kalastusta. Varjo. Näin. Tosiaan Vancouver Islandin King. Ja se on näppikala, joka maiti lentää. Kyllä. Tai onko eri mieltä? Ei ihan. Lähellä. Kala. Samalle apajalle. Hieno kuva. Taitaa olla pikkasen nälissään kaveri. Täytyy varmaan Mikon laskea kohta kala käsistä ja se tulee ja hakee pois ja muuta. Justiin paha kun tämmönen iso kala, kun se pääsee tonne alaviitaan. Tässä on vielä kohtuullisen voimakkaasti tätä virtaa tonne päin. Ei sen paljon tarvi siellä huilata. Heittää pikkasen kylkeen virtaan, niin ne on vaan niin saatanan isoja. Se tuli aika hyvin tuohon kivenhuopeeseen. Katsotaan miten tuossa käy. Se on hirveä möykky. Kyllä se sieltä tulee. Aika paljon ketterämmin kuin mä oon sillä puolet vähemmän ikääkin melkein ainakin. No niin, nyt päästään sitten vähän kalan rinnalle tänne näin. Päästään puuduttaa sillä. Mulla on hyvä kala kiinni tossa. Kauhea vääntö päällä. Noin. Siinä se on. No niin. Kala ylhäällä. Nosta Mikko kalaa vähän. Kelapuoli on vapojen lisäksi täällä niin älyttömän kovilla. Petar oppas tosiaan luupista jarrut ja... Menikö se tosta välistä? Joo, nyt meni pahasti tuolta ylhäältä. Kalat on pääsen siihen 10-15 kiloa. Tänään on ollut sekä tummia että kirkkaita molempia. Näytäs tänne, akku loppuu ihan just. Pientä kämmäystä. Hyvä, ettei vapa mennyt. Kato, pienemmällä porukalla tässä samassa paikassa. Mikko sinä vääntää tuttuun tapaan. Vähän katsoa. Ai ne on kauniita, voi Kristus perkele. Oh. Se on syntynyt stilhehdikalastaja. Se on ihan sen näköinenkin. Se on syntynyt
Stilheden kalastajasta. Pistetään poikki vähäksi aikaa. Jatketaan kohta kun saadaan no niin, matalassa. Tulee liian läheltä. Valokuvahan tästä pitäisi ottaa. No niin, tässä ne on opas ja opastettava. Ne on hienon näköisiä kalakuningas Mikko iski jälleen. Tää on ihan näkala kyllä. Siinä, hieno se on. Otetaan vähän valokuvia, katkaistaan tää.